Ja oikein paljon tervetuloa Armon pelikansapelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla ja pelaillaan hieman Uncharted Drake's Fortune. Ja se on se juttu. Mietin viimeksi tällaiseen varsin tiukkaan takaa, jos keneen. Ja alkoi meillä chapter hukkunut kaupunki, mitä hetken aikaa pelailtiin. Ja meillä nyt näyttäisi jonkunnäköinen vesiskootteri, vesijetti, mikä onkaan setti tulossa. Joten hypätään kyytiä. Tällä kertaa ne ei tajaa, se on se juttu. Kirjoita pitämällä alhaalla. Tuo tai tuo, okei. I don't get it. How does a whole colony just drop out of history? Ai, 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 ai. Mistä meitä räiskitään? Sieltä. Saatana vietä. Suojaan. Hit the barrel! Tuleeko täällä vielä? Mä muistan, että tää oli aika kinkkinen välillä, koska tästä ei aina oikein nähnyt, että mistä kaikkialta noita tulee. Ja nuo periaatteessa kannattaa kyllä räiskästä. Let's go! Hello! Hello! Ja mä en tietenkään voi ajaa ja tähdä. Sieltä löytyy. Ja sieltä löytyy. Kyllä! Näin se hoituu. Tynnyri pois siitä edestä. Cover us, Elaine. Vaikka se on itseasiassa... Ai, nyt ollaan taas vaan niinku tykiruokaa täällä. Mä menen tänne... Wow. Ton takia melkein kannattaa nää tynnyrit. Tynnyrit räiskästä ite, koska... Siellä joku. Siellä näyttäis olevan joku. Tai oli jo. Siinä on joku! Oh! Sinne lähti. Ai. Lopeta! Nyt otetaan suojaa. Vähän happea. Muistan, että tää oli... Pirun kinkkinen skenaario just, kun täällä näitä... On ympäriinsä. Näitä pahiksi, eikö se mukaan osunut? Ai, ja sit kun löytyy vielä isoa tykkiä sieltäkin päästä. Tiukkaa tulee. Mihin suuntaan? Wow, sinne mennään. Ai. Loppuu tollanen. Suoraan naamaan, ei mihinkään muualle. Joo. Sieltä. Löytyy. Onko lisää? Siellä itseasi... Ei, mä katsoin, että siellä olisi kurkannut joku, mutta... ajattiin vähän maalta. Come on! Sit mennään! Action loikka, se ei ihan mennä niinku pelokuvissa, mutta tota noin, niin... There it is! Yeah, now we just gotta find a way in! Joo. I read a story once about a cursed Inca treasure. You don't suppose that... Please don't tell me you believe in that stuff. I'm just saying... Something bad happened here. The whole colony doesn't just up and vanish. Yeah. Well, how do you explain it? Näinpä. Hyvä pointti. Rantaudutaan. Hyvä, että se on sen kameran mukana. Saat tehtyä elämässä dokumenttia. Mikä meillä oli pistooli ja... Okei, ihan hyvä. Hyvä tilanne. Siitä ei pääse mihinkään. Okei. Check it out. I'll stay here and keep an eye on our ride. Niin se lähtee tuolla. Mä hoidan. Nate hoitaa. Ei mitään hätää. Tuolta me ei päästä ainakaan mihinkään. Ai. Sit lähtee saman tien. Come on! Shoot the barrel! Reload! Headshot. Kyllä. AK:han vähän lisää. Joo. Okei, nyt meillä on AK täynnä, mutta tässä periaatteessa... Oi. Et sä nyt voi väistää mun... Isku, ja se on se juttu. Voi mä heittää naatti sinne. En mä nyt rupee naattia tuhlaamaan tässä vaiheessa. Come on! Pikkaboom! Kato, veli hyökkästä. Veljekset tuli kimppuun.
Sit lähdetään. Oi, okei, ollaanpa tässä. Nyt rupee piippaamaan mukavasti. Come on! Yksi vielä ja sit lähtee. Oi, se oli suoraan headway, ei mitään muuta. Onko siellä muita? Ei, se kyllä lähet. Brutaalilla yhdistelmähyökkäyksellä. Uo! Ja sillä lailla. Näin se tehdään. Mä oon taas vaan väärällä seinällä kiinni, mutta... Oi. Et sä nyt rupee heittää mitään naattia. Tää on kyllä itseasiassa tuplapistooli. Joo, sit mennään. Oi, sillä lailla. Nyt. Takasin kulmantaa. Oh shit, sillä on haulikko. Ja siitä, ei perkele vietä, lähin brutaalilla ja se jäi levitoimaan, oli just lähdössä Haymakeri, ei mitään muuta. Herranjestas. Ei muuta kuin uudestaan vaan. Mä lähdin liian hanakasti noita hakemaan. Brutaali yhdistelmä hyökkäyksiä. Ja sieltä, ei mukaan luhedu. Tää on kyllä välillä vähän onnetonta. Toinen lähti aina. Onnetonta tää tähtääminen ja se täytyy kyllä sanoa, niin kuin mainitsin. Kato, sieltä tulee. Mäkin osaan. Niin täytyy sanoa, että niin kaikki konsoliräiskintä ei oo näin vaikeeta mitä tässä. Tässä tosiaan tuo tähtääminen ei oo ihan paras mahdollinen. Jos jostain tosiaan pitää valittaa, niin se on varmastikin se. Ei ihan sulavinta ole tuo tähtääminen tässä. Tekis mieli ottaa sut. Oot sä tosissas? Come on! Brutaalilla yhdistelmähyökkäyksellä sut mä otan. Menin sanoa, että tarkalla headshotilla. Come on! Nyt pikkasen herne pysyy virtaan. Tuhkas. Yeah! Ja tästä tosiaan vielä enpäkin siellä olisi AK, mä käyn hakeen sen. Jonka jälkeen takas piiloon. Okei. Kurkkaappa sieltä. Oi. Ammu nyt kaveris vielä. Mä joudun ottaa vähän takapakkia tästä, ei siinä muu auta. Come on nyt! Retreat! Ei mitään muuta. Siis mä... Ja munuksille. Ei minnekään muualle. Mä vaan niinku kuseessa näitten kanssa, ettei sanois. Saadaanko me yhtä nättiä headshottia, mitä viimeksi? Ai. Ei tällä tavalla ainakaan. Se meni vähän. Oi, se oli hyvä. Uutta vaan. Oi! Kyllä! Lonkalta. Suojan takaa. Ei mitään muuta. Mun on pakko ottaa AK:lla tuo pois. Okei, kerta vielä. Ja sit. Kyllä! Headshot. Te ei kuule muuta kuin piippaamista, mutta ehkä se tästä lähtee. Joo. Sit tulee pari tyypit sieltä. Kerään panokset ennen sitä. Mikro SMG, tuo olisi kyllä aika nice. Pitäisikö jopa niinkun... Eikö tässä ollut AK äsken? Otinko mä sen AK jo? Paljon mulla tohon on itse asiassa. 26. Kyllä mä otan mikro SMG, koska se on aika paljon coolimpi. Siitä ei pääse mihinkään. Sit sinne! Come on! Tiedät, että tuutte. Pöjää! Sit on haulikko vielä tulossa. Mä pääsen tästä... Huo! Todellakin. Yeah, buddy! Ovella flänkkäys, ei mitään muuta. Parit naatit. Siinä itseasiassa ois. Onkohan meillä...
tarvetta tälle tällä hetkellä. Mietit yleensä olisi kiva säästää johonkin sellaiseen isompaan, mutta mitäs itse asiassa, ei tässä varmaan ole ketään. Run and gun! Koska, okei, nyt rupee. Sillä lailla. Okei, haulikko tulee. Oh, sä oot siinä! Oi, nice one! Nyt mä oon vähän jumissa. En pahasti. Älä nyt sukella sinne sekaan, herranjumala. Ai. Okei, nyt takapakkiin. Suojaan, hyvä mies. Huhhuh. Tämähän lähtee nyt vähän niinku lapasesta koko touhu. Tulkaa sitten. Meitä naatin sen. Ota siitä. Come on, ootko tosissas? Mulla on 3 noobitubia. Ja mä en pelkää käyttää sitä. Enpä. Kyllä mä vähän pelkään. Mä vaihan sittenkin AK:hon toi jo. Ai. Come on! Sä oot siinä. Tuo osu kyllä päähän ja tuokin osu kyllä päähän ja nyt se kyllä putos. Tekitä lisää. Joo. Kyllä! Headshot. Yeah! Näin se tehdään. Ja mun täytyy sanoa tuo... vessi. Pitäis mä ottaa vessi? Ihan niinku huvin ja urheilun vuoksi otetaan vessi. Saadaan tykitettyä ihmisiä naamaan niinku tosissaan. Tuo noobituupi kyllä mua kiinnostais, mutta nyt en vaan tiedä oikein tarviinko mä sitä tässä vaiheessa. Koska meillä kuitenkin on... Haulikossa 12, kyllä. Ja vessissä 6. Eli varsin tappavaa settiä. Voin kiinnostaa myös. Ei siellä varmaan kimaltele. En tiedä. Hello! Okei, Elaine on siellä. Mä oon täällä. Varmaan mennään tonne. Huop! Vai mennäänkö? Voinko hypätä tonne? Mut mihin mä pääsen sieltä? Mä pääsen sieltä tonne. Mahdollisestikin. Onko tuo se minun mun pitää mennä? Mut tonne siis mun... Tuo olisi niinku tarkoitus tähtäimessä. Mut siellä ei mitään sellaista, mistä ottaa kiinni. Perkele vietä syteen tai saveen. Huuu! Kyllä! Neit hoitaa. Okei. Nyt menit väärälle puolelle. Noniin, sillä lailla. Voi. No tietääpä, ettei nouse heti kohta tota noin, niin... Hyvä neitä, näin. Vähän jäädyit. Eihän tää uusi yritys. Huo! Nyt menee ohi. Ei suinkaan. Kato, vessi laulaa. Ooo, sillä lailla. Böjää, etten sanois. Tääkö tää vielä? Siitä liaa, niin... Ja... Ooo, sinne. Näin se tehdään. Ja mikä ase sulla? Sulla on AK. Mä en halua AK:ta. Mä haluan tuolta. Okei. Tornin luo, chapter 9. Ja mä itse asiassa muistinkin, että tää oli... Tää oli tota noin niin... just niinku vanhoissa westerneissä. Zorro tai joku vastaava, ne nyt ei niin vanhoja westerneitä, mutta anyways. Muistinkin, että tää oli pidempi tää... Totana niin, skootteriskenaario. Joka suuntaan. Ja tää nyt ei ehkä niin... Osuinko me johonkin? Välttämättä niin sankarillisesti mee, kun joutuu vähän himmailemaan ja siellä on joku. Himmailemaan ja pelaa vähän niinku varman päälle, että... Spottaa varmasti. Melkein molemmat. Come on, sä et muka kuollut siitä. Tosta sä kyllä kuolet. Osu naamaan, ei mihinkään muu. Tynnyri pois. Kyllä. Koska näitä nyt saattaa tulla täältä niinku eestä ja takaa ja ylhäältä ja alhaalta. Läheltä ja kaukaa! Sinne! Sieltä!
heittimessä on panoksia, vaikka muille jakaa. Ei ole lähelläkään loppua vielä. Moni siellä miettii, niin kuin, paljonko tuohon panoksia. Kylään tähän löytyy ja sä oot siinä. Sillä lailla. Ja eteenpäin. Oh, you gotta be kidding. Oh! Oh! Bow! Mitä oli vielä? Hello! Eteenpäin, eteenpäin. Ai, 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 ai. Nyt tulee taas vähän niinku joka suunnasta. Tää on just se, mitä mä meinasin. Jos lähtee liian hanakasti etenemään, niin... Tässä on lopputulos. Sankarillinen vetäytyminen ja sit haetaan uutta vauhtia. Siellä jossain. Kyllä osu. Näkyy joku lähti ainakin lentoon. Okei, okei. Ah, siinä. Huu! Se on noista. Sieltä! Come on! Tuo oli cheatti, tuo oli cheatti, tuo oli mitään muuta kuin cheattiä. Pakilla piiloon, pakilla piiloon. Se osu mun mielestä, tai olisi pitänyt jatkaa matkaansa. Oo, siellä oli toinen naatti. Heitin. Okei, tyhjätään nyt tää paikka, tyhjätään paikka. Okei, nyt meni vähän seinille. Sä oot jossain siellä takana. Siinä! Kyllä. Huhhuh. Joo. Okei, eli meidän pitäisi olla tuo ilmeisesti auki. Eli täällä jossain taitaa olla sitten. Mä nyt otan nuo pois. Tarkalla laukauksella. Olisikö mä olisin täällä ollut sitten? Vihje. Miksi tarjot mulle vihjettä? Onko tää vihje? Meinaatko se peli, että mä oon huono? Sitä nyt ihan selvästi pitäisi olla tota noin, niin. Olisikö mä olisin... Nyt! Aa, ammu painoja, okei. Kiitos peli. Se oli silleen niinku, että vittu tää jatko on idiotti. Tää ei tuu ikinä pääsee tää läpi. Joten jeesataan vähän. Joo. You've gotta get to that tower. I'll meet you back at the customs house. Selvä homma. Ja meitistä sanottiin, että sitä... Okei, nyt vielä ruveta puhumaan. Ai ai ai, mikäs kenen tää nyt on? Wow! Mä en ole nyt yhtään valmis tohon niinku, että ne hyökkää sieltä saman tien. Mä joudun ottaa haulikon tästä vaiheessa. Ammu vähän seinille. Mene sinä helvettiin siitä, do a barrel. Oo, ja sillä lailla, ja vielä yksi. Oi! Hoituu. Niin mitä neitissä sanottiin, että on jännää, että sillä on vain yksi pistooli mukana, koska sillä on kaksi paikkaa tota noin, niin tossa sen asevyössä. Mutta toinenhan ihan selvästi vaan lippaili. Kyllähän se näkee. Otapa nyt vaikka pistooli käteen. Kyllä, siihen menee lippaat toiseen ja toisessa on vaan pyssy. Eli sen takia se kantaa vain yhtä asetta mukana. Mä pidän vessin kyllä vielä, koska vessi on käytännössä... This is what I needed. ...kertalaaki. Ja kerään haulikon sieltä. Yeah! Koska haulikko on nais. Mikä siinä on? Siinä on vaan pistooli. Ja mä en tiedä, jonkunnäköinen makarov tuo vissiin on ja... Ai. Joo, sit vessi laulamaan. Ouu! Oh! Sinne putoo yksi. Come on, et sä nyt voi jäädä sinne. Missä sä oot? Come on! Osuhan se. Nyt joutuu kyllä vaihtamaan. Mä otan ton mikro SMGn, koska tota noin, niin siihen näytti olevan... Eikö täällä ollut lisää mikro SMGtä vai? Oliko se tuo? Se oli varmaan tuo vaan. Okei, ei voi mitään, ei voi mitään. Menkö mä veteen vai kiipeenkö mä? Mä todennäköisesti kiipeen. Vai kiipeenkö? Vai menkö mä veteen? Koitan mennä veteen. Okei, mä menen veteen. Aina vähän silleen riskaapille, kun joskus vesi tappaa, joskus ei. Mutta tota noin, niin. Sellaista se on elämässä. Tyylikäs liusu, mutta se ei nyt ei riittänyt, poika.
Sit mennään. Ai. Ai. Voit kuolla koska tahansa, saatana vieto. Ja tota noin, niin, nyt on kyllä taas. Sit mennään. Mitä täällä ketään? Joudun ottaa ton. Ja ottaa naatteen. Nyt on naatit täynnä. Aseista kyllä sen verran, että ne tota noin, niin tulee paranemaan. Oi! Come on! Se oli Hedu, eikö ollutkin? Ei muka ollut, se oli Hedu. Come on nyt. Ne tulee tosiaan pikkasen paranemaan tässä matkan varrella. Vähän uudenlaista tuliluikkua. Mä otan kyllä ton mikro-SMG, koska se on ihan hauskaa. Täältä saatiin pikkasen lisää siihen. Kas noin. Ja eteenpäin. Täältä löytyy. Ah, siinä on vessi. Kyllä mä otan mieluummin 60 SMGtä, koska se on vaan hauskaa se. Siitä ei pääse mihinkään. Okei, tonne ei. Eli tonne ilmeisesti päälle tai joutuu mennä, mutta se voi olla, että me joudutaan lähteä hieman kiipeilemään. Eli reittiä hakemaan vaan. Eikö se täältä varmasti... Miten tää näyttää vähän sellaiselta, että... Ei suinkaan. Ja... Tääkö mun kiertää niinku... Tehän mun tuolta asti tarve. Joo. Sen mä niinku näin justiin samaan aikaan kuin siinä. Vihje huonoille pelaajille. On se hyvä, että niitä löytyy nyt. Uaa! Ei tarvi seisoskella samoissa skeneissä. Tunti tolkulla! Helppo hyppy. Jokainenhan ton pystyy tekemään. Ja sinne. Ja... Sillä lailla. Hello! Onko täällä ketään? Kyllä sillä varmasti on. Tässä pelissä harvoin on skenaariota, jossa ei ole ketään. Ai, tai jos ei sinne tuu ketään. Tuu lähemmäs, mä haluan sun brutaalilla yhdistelmä hyökkäyksellä. Sit jää! Nooo! Sillä lailla. Kyllä. Näin se tehdään. Siinä on piru käteviä. Mä silloin muistan ekalla... Ai, nyt on huono paikka. Ekalla pelukerralla mä en ikinä oikeastaan käyttänyt meleetä. Mutta tuo itse asiassa tuo niinku tuplapanokset, mitä niistä saa, niin se on aika tervetullut lisää paikoitelle. 16. Lyödään kaikki lippaa sen, mitä löytyy. Ou! Oh! Perkele sun kans. Ammu nyt. Noi. Kyllä, meillä on yksi. Kyllä me hoidetaan sut sillä. Hedu. Ei vissiin hoidettu. Ou! Oh! Sillä hoituu, jos ei muuta. Siinä on AK. AK itseasiassa taitaa olla vähän parempi tässä vaiheessa, joten mä otan sen. Siinä on myös vessi. Otan sen kans. Ja nyt etin suojan jostain, hyvä mies. Eikö sä ottanut sitä vessiä, perkele imbesilli, nyt? Hae ves. Siitä. Siitä on happea. Come on! Miksi mä oon näin huono tähtää? En mitään muuta. Se piippu naamaa ja... Siit. Ei mitään muuta. Oh! Kyllä! Ei mukaan osunut. Sit happee. Come on, väritelkkari nyt. Tuo oli niin huono heitto, että mä en edes väistä. Ei hätää, sinne seinä edessä. Ei edes jännittänyt. Sut mä otan kyllä. Suoraan vatsaan, ei mitään muuta, koska se on... Tosi mieltä ampuu vatsaan. Ei, tota mossia nyt kota sen. Missä se mun mikro-SMG on? Ei mitään haju. Ei mitään hajua. Eteenpäin.
Wow, tää niinku hajoo itsekseen. Et rupee heitteleen, perkele. Tuo, tää seinä hajoo, nyt on pakko ottaa. Vittu, mä oon ovella. Mä oon joskus liian ovella tämän flänkkäämisen kanssa. Okei, okay, kuka siellä? Kuka siellä aukoo? Kuka siellä aukoo? Sinä! Say hello to my little friend! Oh! Here we go. Here we go. Tuleekö tää vielä? Nähtävästi. Vähän meni seinille. Come on, come on, come on, come on, come on, nyt. Tosi jees. Nyt on vähän huonot. Huonot tota noin niin. Huonot vaihtoehdot. Ehkä se mun AK on siinä ylhäällä. Ota se AK, ota se AK, ota AK, ota AK. Jes! Sit mennään, sit mennään. Op! Sinne vaan sekaa. Kyllä sinne yksi mahtuu vielä. Toivottavasti niitä nyt ei tuu takapäin. Sä oot siellä. Pikkaboom! Oi! Osu ottaan. Ei mitään muuta. Nyt joutuu vaihtaa kyllä tohon. Ja mä käyn hakemassa... Ei kyllä mä otan... Tää menee niin nopea. Tää on niin hauska, mutta se menee niin nopeeta. Mut kyllä mä pidän sen kuitenkin. Mä menen hakemaan haulikon, koska mulla oli täällä tuplapanokset vielä. Siellä oli aika paljon vielä, taisi olla. 11, kyllä. Se on käytännössä 11 tappoa, ei mitään muuta. Pidetään kuitenkin mikro SMG. Siinä olisi AK-ta, se ei kiinnosta tässä vaiheessa. Pahoittelut, jos siellä tota noin... Come on, täällä vilkkuu joku. Ah, it's a treasure. Missä on treasure? Nyt treasure. Siellä! Kultainen kalakoru! Jei! Meillä on nyt hopeinen sekä kultainen. Eli voidaan pitää itse toinen ja antaa ystävälle toinen. Tai jotain. Tosiaan pahoittelut, tää saattaa... Tää pelailu aiheuttaa myös pahoinvointia joillakin. Tää kamera välillä meikäläinen pyörittää aika tiheeseen tahtiin. Koitan välillä vähän rauhoittaa sen kanssa. Sit katsotaan tuleeko... Aa! Yritti jotain vissiin, jotain flänkkäystä tai salakavalaa hyökkäystä tai jotain, en tiedä mitä, mutta se ei kuitenkaan onnistunut. Nate oli hereillä. Tyrmäs kertalla. Come on, niinku... Sillä lailla. Oliko se brutaali? Ei ollut brutaali. Mä kyllä mielestäni tain brutaali, mutta... Tästä mä lähdin hakemaan, mutta ei sitä vissiin tullut. Ota kettingistä kiinni ja... Ja sit varmaan johonkin... Pääskö siihen? Okei, sä et pääse siihen, mutta sä Jaa, siinä oli joku vivu. Okei. Eli mä teen noin. Tosta ilmasta nätisti nappasin tosta kiinni. Sen jälkeen mä hyppään tohon. Ja sit mä hyppään... Oo! Onko sun pakko säätää sitä niinku aina täysillä? Nyt sä et enää sää... Okei, nyt sä et enää säädä sitä. Elikkä se oli vissiin siinä. Mut siis nythän mä pääsen... Niin, tästä suoraan ton. Voi herra jästäs. Hop! Sillä lailla. Ja. Mä täällä mitään. Okei, noihin todennäköisesti pääsee kiinni, elikkä koitetaan. Hope for the best. Ja sinne. Mihin suuntaan tässä kannattaa lähteä pyörimään? Päätään tänne. Okei. Voiko ne tehdä ton hypyn? Helposti. Watch me. Se on se juttu. Ja... mä katsoin, että se lähti vähän turhan ulos. Ulos seinästä, että olisi käynyt accidentti, mutta ei. Neitä ei tunne accidentteja. Mun nyt olisi ilmeisesti pitänyt kiertää tonne eka ja vetää tuo vivu sitten. Jos olisi Indiana Jones, niin mä ampusin sen. Mutta tää ei ole Eli me joudutaan menemään takaisinpäin nyt sitten. Ja todennäköisesti kuollaan matkalla, koska... Mä en tiedä, onko tätä suunniteltu kuinka paljon mentäväksi. Älä nyt hypi seiniin. Älä nyt... Tähän noin. Nyt sä et saa... Niin, sä et saa kiinni siitä nyt, okei. Okay. No sinne sit. Ei, come on. Hop!
Se oli vähän liikeellä ehkä. Melkoinen kissa tää kyllä. Etten sanois. Ja sinne. Et sä vois siihen ottaa kuin sinne. Se ehkä vähän levitoi, mutta... Ja sit vedät sen sinne ja sit kiertään tonne ja päästään sen kautta. Aivan. Se on se juttu. Kahvia tossa vaiheessa ja... Ei muuta kuin takasi. Hyvä. Juurikin näin. Nää kyllä välillä vähän hasardeja nää loikat, mitä tää tekee, mutta... Se on pääasia, että Nate tietää, mitä se tekee. Mä vaan painan X:ää. Toivon parasta. Sormet ristissä. Hui! Ja sillä lailla. Ja sit me päästään hyppäämään tuohon. Ja sinne. Ja sinne. Ja näin. Siis portaat on yliarvostettu. Onhan täällä joku. Tuo! Ja sillä lailla. Se oli brutaali. Ei mitään muuta. 2x.